Nyt mennään kovaa joo, aina Pulkkinen juossa tänä vuonna 41, tai ennätys on 41.60, Kerä Kulti myöskin omaa hyvän nopeuden, ennätys 42.19. Pulkkinen menee kuitenkin sellaista kyytiä, että täällä on nyt mahdollisuus jo päästä ja häpytellä kaikki sen aikaa. Hieman hiipuu loppupuolella, mutta tiukkaan taistelu. Ja hyvin lähelle mennään. 40-82. No niin, nyt tuli sitten se kärkiaika sieltä, jos tuo aika vaan pitää paikkansa.